Ja terve kaikille! Tänään pelataan vähän survivalia. Mä aion pitää tätä peacefulilla, koska no olenko nyt näin, että mun puhelin välillä lagi niin, että se ei jaksa jostakin syystä pyörittää niitä mobeita. Mä katsotaan jos jossakin vaiheessa saan sen korjattua. Joo. Tässä löytyy heti maini. Oi vittu. Joo. Niin. On tää alkaa muuta. Ihan normi. Yksi puu riittää vähän nopeamman hakkauksen, eli kiviakseen. Tehdään koti tuohon johonkin tuohon maan lähelle. Tän on luolan. Miksi sitä sanoo väärä? Miksi sitä nyt sitten sanotaankaan? Missä oli? Tuolla. Täällä jossakin. Kyllä jossakin tulee vähän kauempana. Ja sulla se löytyy kohta. Tuosta tuommoinen ja etsitään se maini. Siltä lähempänä tuota vettä. Eikö ai niin jo? No ihan sama, en mä viedä sitä kuitenkaan peacefulilta pois. Laita easille. Katsotaan, että löyä ironia, niin sitten voisi ehkä laittaa. Mä teen tänne tehdä PvP-videoja. No, se ei nyt ihan välillä oo PvPtä, eiku siis koko ajan oo PvPtä. Voi vittu, tulee viestejä. Jos vaihtoehtoja on violetti ja punainen. Marjapuuroverinen, ei ihan marja, tumma marjapuuro. Ruismarjapuuro. Ei se ole ihan ruismarja. Hei, missä on crafteri? Jaa, se on tuolla. Taas säkin. Hei! Onko tuossa se mun... Viime minä oli tuolla se mun maini. Noita ei ollut isompia. Ei niitä ollut M-kokoa, ei ollut mitään. Ne oli vaan L ja XL. Ja... Missä craft tuolla? Sitten oli junior. Tuosta noin ja noin ja noin. Seuraava oli 29. Ja se oli tuossa ykkösatmalassa. Mä oikein tykkään tästä, mitä jotain tuossa brickWoodia vai sprucewoodia vai... Ihan sama, mä etin sen, missä on sprucea, ja sitten teen siitä talon. Sitten otetaan täältä tätä. Voisi heti tässä lähteä etsimään, koska mä ehkä saatan jättää sitten kun saan strip mining tehtyä, niin sitten mä saatan, tai siis saan kaivettua siihen 12 tai -9 korkeudelle, niin
jonnekin sinne. Niin sitten, mitä mä olin sanomassa? Niin mä en välttämättä niin saatan mä välillä kuvata Minecraft-videoita, mutta mun tietääkseni kovinkaan moni ei tykkää niistä. Joten en tai tehdä. Tuolla on muuten ihan hieno paikka. Ja täällä on vähän melua. Mä käyn äkkiä laitan tuo ovenkin. Noin. Pitää vaan sitten aina muistaa, tai no, ei oikeastaan tarvitse, kun mulla on siellä crafteri vaan. Niin että, paitsi sitten pitää muistaa, että, no pitää muistaa tehdä sänky. Että pääsee sänkyyn nukkumaan. Joo. Tuo jäi tuo. Voi vittu. Se ei sano yhtä kuin noob parkour. Mä saatan joskus tehdä mitä friend playing videoita, mutta en ainakaan heti. Koska nyt näillä näkymin en ainakaan heti. Tai no, tietenkin peliä. Mutta se on sitten ihan eri asia.